Joo, se rupes rasittikin nyt kyllä vittuulemaan ja oikeesti kun läksin tosta pajasta, niin ampun nuo saatana tehostimen öljyt pihalle. Asetaanpa se yllä, niin mikä sitä vaivuu sinne tuossa. Joo. No. Tässä ottaa tuo lamppu, niin näkee jotain. Joo, se on monessa ransit sitä hammastangon tuo liittime. Tää mitkä menee putkettorille, tulee paine ja palo, niin rupee sieltä vuotaa, niin rupesin tähän vaihtamaan, niin katkesi tuo putki, niin sorosin sitten nipaa ja hain vuortelta ne oikein tiivisti, että rupesi pitää noita. Tähän tein tämmösen putkipatentin, niin nyt se on tuo putkilentelä huis vittuu tosta. Ei ota varmaan tilattava vuortelta tuo paineputki uusi. No, ei tuo iso homma vaihtaa. No ei tää ainakaan ruostu perkeleen rytö, kun kussee öljyt alle ja saatana. Jatkuva rostesuojaus. Semmosia saatana rotteloita näinkin perkele. Joo, ei siinä. Mä tein ton letkupatentin tuon. Vähän lemmareita parempia lisää. Niin nyt väliaikaisesti männettällä pystyy ajamaan. Aika monessa näissä ransiteissa niin tahtoo vajua tuo tehostimen öljysääliö, niin tuolta juuresta se vuottaa. Ne menee nuo O-renkaat sieltä. Ja nekin on semmoset tiivisteet, että kääpäsiä ei kyllä mistään muuta saa kuin merkkiliikkeestä. Kokemusta on sen verran, että no, jospa tällä rottelulla tosta päivis vähän aikaa. Sitten se on lähettävä auton kauppoihin. Muu auto tässä hommassa.